Morjesta kaikki YouTube. Tässä videossa mä kuvaan mua ja kiitoksia siitä, että mulle ollaan laitettu 2 tykkäystä. Laittakaa, mä kohta teen YouTubeen GTA-videon. Ja mä en tiedä mitä siinä tekee. Katsotaan löytyykö mopo tai tuleeko tehtävä tai löytyykö moottorivene. Ja se ei ole niinku se on GTA 5, se ei ole se oikea GTA, mutta sekin on hyvä GTA. Ja seuraavana vuonna mä tuun Dubekoniin ja näette mut siellä ja mun yksi serkkukin, niin te tiedätte. Ja mun yksi iso sisko, niin sekin tulee Dubekoniin ja mun serkku, koska sehän oot varmaan katsonut sen GTA-videoita ja tuo mun iso sisko, kun ei ole mikään serkku tai mikään, se asuu niinku täällä. Ja laittakaa kommentteja, jos mun ääni niinku kuulostaa hiljaiselta. Ja laittakaa tykkäys, jos tykkäsitte videosta. Se olisi moro.